oikeesti kehtaa tuoda tollasen japsiromu tähän mun pihaan kuin tässä? Mut toisaalta mulla on business, mitä mä pyöritän josta... Niin. Ottaisitko sen tämän paskaa? Moro! Kuule, minä koin siis suorittaa joku ja tallon pako. Jumalauta! Ei saatana! No morrat! Sinähän tuit nopeaa! Sähtänä! Tästä talo! Tähän, jää tähän näin jätään minun! Kiitoksia vaan! Tuossa sulle vähän taksimiehen palkkaa! Sähtänä! Kiitoksia näkemin! Tujen kevää! Thank you.
tää oli... Vitun dolkka. ...pojalla mielessä. Kyllä sä niinku oikeesti kehtaat tuua tollasen japsiromu tähän mun pihaan, kun katot mitä niinku oikeeta rautaa mulla on tässä. Mut toisaalta mulla on bisnes, mitä mä pyöritän, jos sä maksat mulle siitä, niin kyllähän mä tosta teen vaikka kultakimpaleen. Painu vittuu, saatana. Haista paska. Toi mun ferkku lainaat päästä kotiin, mutta ois kiva, kun sä palautat se sit, kun tuut hakee autos ja tankki, ois kiva, kun sulla ois täällä tosiaan. Mä tiedän, onks sulla varaa tankata tota, siihen menee 70 litraa bensiini, se maksaa. Mitä se teimolla maksaa nykyään? No mitä helvettiä? Jos me en ole enemmän myydä, niin osaa tosta vaan. Siinä vaan.
jumalauta! No morjesta tiski ja tiskit koneeseen. Painu vittuu, saatana! No mitä helvettiä? Tämmönen saatana.
kävin tämmönen tässä, ratsia. Se oli ratsia laivan tiellä. Oli aika satana raskas kaasu. Sillä hetkellä just sain... Voi vittujen kevää! Se olis mä niin kuin en yhtään. Pimeästä. Niin mä ajattelin, että tämän paska-auton, niin hoitaako se sinne, tai sä pääsit tienaamaan vähän lattei tonne taskun pohjalle. No mitä helvettiä? Perkele! Ehkä mennä ollenkaan töihin. Käystin vasemmastuun porstuasta nämä kuormuriavaimet, niin pääsit heti hommiin. Voi vittujen kevää!